Harri tietää sitä, että on palkintojaon aika, kun sieltä keihään lajinjohtaja Harri Turunen saa nuo mitallit, niin jaetaan tytöt 15 keihään heitto. Kolmas ja pronssia Jenna Harju Töysän veto 45-29. Toinen ja hopea Minna Hollanti Kamla Kaarlepyy IF 50-73. Ja ykkönen ja Suomen mestari Julia Valtanen Rauman urheilijat 55-68. Ja valmentaja Eero Kylänpää. Löytyy oikea mitalli sieltä. Ja selvyspaikalla Kiia Jullemaa yli 360. Ja joukkuekilpailu.